pommittaa mukavasti sitä paikkaa, mihin me pitäis mennä. Että kun joku äsken oli tässä ihan hiitolla helmoa. No ei sitä. Eikö mä oon talossa? Minkälaista talossa? En kerro sulle. Ja kerro nyt vittu. No en kerro. No vittu, mä nyt toi kattoo se talo, mikä tässä mun lähellä on, saatana. Nimi. Vittu jos sä oot täällä, vitun pelle. Ei vittu, se on sitä! Ei helvetti! Vitun Jonne. Vitun Jimi. Et sä nyt tapettu mua ees. Kaveri ootti siinä saatana. Tiedätkö mikä räjähtää koodnimi täällä? Ei mitään kiire. Ei mitään kiirettä. Missä sä olit siinä? Mä kuulin ton vitun paskan kun sä laitoit. No miten hittoa? Kitty first aid, ei saatana. Ettekö on syöpänen kun kuuluu jotain? Nyt on räjähtää tää vitun alue, saatana, jos mä kuolen nyt tänne. Aloittelijan virhe imitoi. Aloittelijan virhe vittu.